Vasa. Liisa on porilainen kansallisherkku, joka tunnetaan muualla valtakunnassa nimillä mokkapalat, mokkaruudut tai suklaapelti. Tutkitaan kaakaon määrän vaikutusta Vasa-Liisan koostumukseen. Koska kaakao on hydrofobinen eli vettä hylkivä aine, kaakaon määrällä saattaa olla merkitystä. Resepti on helppo. Otetaan 3 munaa ja 4 desiä sokeria. Ne vaahdotetaan. Otetaan muut aineet ja sekoitetaan ne. Yhdistetään ja lisätään voi. Nyt käytetään koko aika grammoja, jotta ollaan tarkkoja mittauksissa. Ja kaakaon määrää vaihdellaan. Otetaan 1/2 ruokalusikallinen, 1, 2, 3 ja 4 ruokalusikallista. Ne muutetaan myös grammoiksi, jotta tämä homma on helpompaa. Koska ruokalusikallinen ei ole kovinkaan selvä asia. Kanan munat hajoaa helposti, kun ne heitetään vatiin. 147 grammaa munaa. Sokeria sopivasti. Yhdistetään. Ja käsivatkain käteen. Tällä kertaa ei käytetä sähkötyökaluja uudessa. Kananmunia kiusatessa eli vatkatessa. Sitten proteiinirakenne muuttuu ja ne niin sanotusti denaturalisoivat. Oikeastaan no ei nyt tule epäluonnolliseksi, mutta paremmiksi. Kananmunien proteiinirakenne muuttuu, ne pitkittyvät ketjuksi ja tarttuvat toisiinsa kiinni. Sen takia se vaahtoutuu. Sitä voisi olla hauska katsoa mikroskoopilla, jos sellainen olisi. Lisätään loraus eli 2 desiä maitoa. Ja kuivat aineet. Täältä lähtee. 290 grammaa jauhoja. 2 teelusikallista vaniljasokeria tekee 6 grammaa. 4 teelusikallista leiviä jauhoja onkin 7 g. Sekoitetaan. Eikä laitetakaan kaakaota nytte. Lasketaan kuiva-aineiden määrä. Sen olisi voinut myös mitata mittaamalla kipon painoa ja kirjoittamalla sen ylös johonkin sopivaan paikkaan. Jaetaan kuiva-aineet 5 yhtä suureen osaan. Tarvitaan 5 kippoa. Ja ihmetellään, miten kaakao saadaan mitattua. Vaan tarkkuus ei ihan riitä tähän, mutta ensiksi lähdetään siitä, että katsotaan kuinka paljon painaa 2 ruokalusikallista kaakaota. Se näyttäisi olevan 12 grammaa. 12. Perusreseptiin kuuluu 2 ruokalusikallista, eli 12 grammaa. No kun se jaettiin kuitenkin 5 osaan, niin 12 jaettuna 5 on 2,4 grammaa per meitin kippo. Jos reseptiin tuli 1/2 ruokalusikallista, niin nyt se tarkoittaakin sitten 0,6 grammaa. 1 ruokalusikallinen on 1,2 grammaa. 2 ruokalusikallista 2,4, 3, 3,6 ja 4, 4,8. Eikö niin? Mitataan ja sekoitetaan. Ei ole muuten mikään ihan helppo mitata tällä vaahalla, kun tämä ei desimaaleja huomaa. Sekoitetaan vielä märät aineet sinne. Pieni ongelma oli tässä, kun se sokeri oli valunut pohjalle. Jaetaan kananmunavaahto desimitalla ja silmämääräisesti melko tarkkaan oikein. Taas saa sekoittaa. Havainnoidaan visuaalisesti tuloksia. Miltä taikina näyttää ennen voin lisäystä? Entäpä voin lisäyksen jälkeen? Lisätään voi. No, voi kannattaa eka sulattaa, sen jälkeen jakaa osiksi. Sulatetaan mikrossa. Mikrossa ei ollut valua, mutta kuulokeliitonta onneksi löytyy. Voi on ihmeellinen aine, koska siinähän on vettä ja rasvaa yhdessä. Sotaan siis emulsioksi. Voi sulaa siinä 32-35 asteessa. Keltainen väri johtuu sitä rasvasta, mitä siinä on. Vaahto on yleensä epäpuhtauksia. Sulaa voita on helppo kauhoilla oikea määrä. Ja sekoitetaan. Tarkastellaan visuaalisesti. Vaalea on kuin pullataikina. Se missä on 1 ruokalusikallinen, no ei siitä oikein osaa sanoa mitään. Normaali on normaali, 3 ruokalusikallinen setti on kuravettä, 4 ruokalusikallinen on tumma suklaa. Paras hetki, eli maistellaan. Jomato ja äärimmäisen tarkka makutesti antoi tulokset. 1/2 ruokalusikallisen Vasa-Liisa maistui sokeripalalta ja jauhoiselta. 1 ruokalusikallinen tavara on kirpunen. Normaali on pikkasen makeempi, mutta ei juuri ero edellisestä. 3 on aika mauton ja sit se tiukin tavara, se maistuu kaakaan jauhelta. Laitetaan uuni käymään, pistetään kiertoilma uuni, että saadaan kohtuullisen tasainen lämpö. Yritetään laittaa Vasa-Liisa taikina siististi pellille 5 eri osaan. Eri taikinat haluaa tietenkin diffusoitua ja sekoittua ja levittäytyä gravitaatiovaikutuksesta pellille tasaisesti, joten tehdään seinät. Tällä kertaa foliosta. Foliohattu on tutumpi, mutta kyllä seinäkin menee. Aika hyvin se onnistui. Uuniin. Ja odotellaan. Onhan niissä ainakin väriero, mutta löytyykö makuero? Selvitäpä se itse.